Jalkapallo on hyvä laji, kuningaslaji, ei siinä mitään. Sitä ei vaan jaksa katsoa. Aikaisemmin itse pelaan koripalloa. Koripallo on ton kokoinen pallo. Korirengas on vähän isompi kuin se koripallo. Se koripallo menee sitten renkaasta läpi. Se on sen pelin tarkoitus. Se tapahtuu monta kertaa pelin aikana. 200 kertaa pisteitä, tunteita, tuoksuja. Tiedätkö, verta, hikoja, voittoja, tilanteita. Perkele! Niin jalkapallossa. Se pallo on vähän pienempi kuin koripallo. Mutta se maali on ihan helvetin iso. Se on oikeasti 25 metriä kertaa 49. Ja ne jätkät ei vaan saa sitä sinne sisään. Ei se mene sinne. Siellä on puolet enemmän jengiäkin siellä kentällä, mutta ei se vaan mene. Tolpat kilahtelee, menee yli, ohi, ali. Voiko mennä ali? Voi mennä ali. Koko maailma huokailee silleen, Ei se ole mikään Se on...